laitetaan sitä penkkiä taaimaksi, kun se oli, mä otin sen eteen, kun toi laittoi insuliinit, niin se seisoi tuolla takana. Joo. No. No, Late laittoi Facebookiin sitten, ostetaan ilmoituksen, että etsitään Toyota Land Cruiser HJ61, että tarjoaa omaasi, että nettiauto on selattu läpi. Sittenhän niitä yhteydenottoja alkoi sateleen, kun Late laittoi oman puhelinnumeronsa kyllä siihen. Niin. Mulla on tossa kolme, niin enintään yhden minä voisin myydä. Joo. Jos tiukka paikka on, enkä mielelläni sitäkään, kun mä säästän niitä osia, kun mä tiedän, että jossain vaiheessa niistä on kauhean pula. Onko ne jossain ihan mettässä taivasalla vai onko ne ollut jossain katoksessa tai jotenkin espressuna? Kyllä, ne on taivasalla. Olisiko sulla tänään hetki aikaa, jos me tultais poikkeen siinä jonkun tunnin päästä? Mä oon vähän vielä, kun mä oon tehnyt, että mä kauheasti tykkään vierästä, mutta tässä tapauksessa ehkä. Niin, kunhan ne kuvaajat voi tampua, mutta älä meitä. Vai toisinpäin. Niin. Mut tulkaa käymään, niin jutellaan ja mietitään sitten, että tehdään sitä kauppaa vai ei. Okei. Okay. Se, mitä mä en ole sulle vielä huomannut sanoa, että mulla on kolme isoa vahtikoiraa pihassa. Tänne ei tarvitse tulla sillain niin kuin yllättäen. Soitat siinä vaikka siitä kotiristeyksessä kohdalta, niin mä tien tulla tuohon tien varteen vastaan. Hyvä, kiitoksia. Okay. Moi. Hyvä, moro. Me tultiin nyt tämmöiseen paikkaan X. Tää on Suomen salaisin paikka ja me mennään vähän katteleen ton. Paitsi voi olla, että mä en tuu, koska mä en koirista ihan kauheasti välitä. Ja kuulostaa, että siellä voi olla jopa semmoisia koiria, että mä en tuu niitten kanssa toimia. Mutta mennään nyt katteleen. Käydään kattoon, siellä on ilmeisesti useampi maasturi niin, ja käydään juu. Niitä nyt kattomassa. Joo. Mikä toi on vaari? Sitten siihen. Ei mitään kylttejä, osoitteita, mitään. Kuuliko se, Jyri? Sitten hei, oikeasti siinä vaiheessa, kun näette koirat, niin semmoiseen paikkaan, että niiden kettingin nippanappa yltää, niin pysähdytään ensin. Ne saa hajuta. Ne on kettingissä. Ne on kettingissä, joo. Sulla on täällä kaiken näköisiä aarteita. Ei varmaan niin, no. Niin kättä kannata antaa. Ei. Älkää hajaantuko. Jos te hajaannutte, kato, niin se saattaa hyökätä. Hei, tule. Pääs toi vielä. Pysykää nipussa. Onko se semmonen, jos tulee joku ihan ventovieras, niin ei päästä. Se käy kiinni. Ja sit sen jälkeen niin kun rupes aukeen se, mitä siellä on sillä äijällä siellä pihassa, niin semmonen. Jotkut voi sanoa, että on niinku romua piha täynnä, mutta sitten toiset sanoo, että kauheita aarteita niinku piha, että siellä oli sitten kyllä paikka ja mitä. Mähän olen siis säästänyt nämä ihan tekniikan takia, että mä olen edes yrittänyt säästää näitä tuon korjan takia. Kyllähän se aika hauska oli, se paikka, missä ne autot oli. Se oli ihan oma maailmansa siellä metsän siimeksessä. Eli nämä on mulla ihan sen takia, kun mä joskus elättelin haaveita, että mä saan näihin BJ:ihin vaihdettua näistä tekniikan. Niin. Niillähän on hirveä kysyntä. Mutta noihan niin kuin hienoja nämä vanhet. Niin on. Arvaa paljon niistä saa Jenkeissä. Niin, ehjänä vai tommosena? Siis jenkkityyliin entisöitynä, eli 15 kiloa pakkelia ja nätti maali päälle. Niin. Niistä saa 50 000 dollaria. Oho. Sä oot jättänyt ne tänne aarteet vaan olen. No. Mutta voi kyllä jo olla, että tässä on meilläkin vähän liian iso, ettei me ehkä aleta tinkaan. Mä luulen, että me ei päästä yhteisymmärrykseen, mutta. Se on ihan hyvä, jos ei päästä. Tää on ihan. Jaa, se on. Oho. Tää on siistin näköinen kyllä tää. Niin on. No. Onko jo kone jumissa? Jumalauta rupeaa. Mä oon täältä heittänyt hei ihmisiä pihalle, sen takia ne vittuilee mun koneistani, romuistani. Noitahan ei oo enää, kato, kun kaikki. Niin pisä vaan sitä peltiä alas. Niin. Kaikki semmoset teidän tapaiset rakentelijat on tehnyt niistä offiautoja ja sitten ne on niin pilalla. Mitään onko muutoksia? Sä ostanut nää niin kuin itse tässä mielessä, että sä säästät ne? On joo, mut kyllähän se onhan se vähän venahtanut. Kyllähän mulla ajatus oli, että sais johonkin katon alle ne.
Tähän on jäänyt. Tuon saatte halvalla tuon eskortin tuolta, etuveto-eskortin. Teitä kiinnosta siis ne kyllä F0 RDS. Mäkin ymmärrän, jos meille vittuillaan. No täällä kyllä täytyy sanoa, että tää oli aika persoonallinen juttu. Käy katsomassa koko jakso Discovery Plusasta. Jo lapsena se alkoi, kuka ties. Ei liity siihen ulkonäkö, viisaus ei kunto, vain että musta kasvoi transit mies.